10 vuotta sitten oli Kurvin Vauhdin yhdet tukibileet, mihin tarvittiin räppäreitä. Tai siis on tästä jo 12 vuotta. Mutta about, tässä sijasta ei ole niin tärkeetä enää. Niin. Mun friendi ja broidi Pikkupiru sit sanoi, että laita siihen vaikka Sten Kristeeseen, kun mulla oli se 100% vihaa ja väkivaltaa biisi. Niin joo, laitetaan. Sitten tuli sitten 10 vuoden käytännön pila. Talviorava. Siinä se diggailee. Tää on ihan hirveä vittu. Tää on vittu ihan parasta. Masariineja. Siis tällaista ihanaa kunnon tämmöstä sisältä kosteaa sokerikuorrutettua skeidaa, minkä päälle mä heitä sit tällaista karamellisoitua maitotiivistettä. Ja sit siihen mustikkakääret torttuu kylkeen. Oh, come with me and we can live like kings! Se on Boulder-keskus ja Marco again. Eli tänään me duunaillaan jotain kiipeilyn ohessa tekniikkakurssin flyeria kautta pamflettia. Eikä siis se enempää. Komatta kertaa pesukoneessa, voimat hukassa. Tää vlogimatku. Oh. Pitäis jaksaa nuorena. Kyllä. Mänämänä. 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 Joo. Just nyt on aika helvetin hieno olla hengissä. Oho. Siis mä haan Jokel Sessareissa tehdään Janinan levyn musiikkeja. Niin. Paitsi että se lähti aamu 11 pelaa faijansakaan tennistä, kun se teki tuplabuukkauksia. Onks kello nyt se on? Mennäs 14.44. Se soitti, että se voisi pikkuhiljaa tulla. Että pääsen kohta aloittamaan duunit. Tähän malliin. Niin, halal kalkkuna. Kastike. Sitten siinä on harissaa ja kookosta. Riisi. Sitten siellä on kaikkea chilipalleroita ja tollaista. Tää on se syyllinen. Tää on se Yöjokella. Jokke kattoo Arrow-sarjaa täällä Buffen kanssa. Ja meitsillä on kokkaukset keskellä, eli tossa on ompuja. Ja sit täältä tulee tämmöstä kookosmaito, sokeri, tomusokeri,
hasselpähkinä banaani seos, mitä mä keittelen tässä, ja sit mä kaadan tän noitten omppujen päälle. Tää ei, mä en tiedä mitä tästä tulee. Tää ei hyvältä näytä, mutta katsotaan mitä tästä tapahtuu. Tässä on ihan hirveä epäonnistumisen katku tässä hommassa, mutta mä vedän tässä uskollisesti. Tää on niinku jotain vitu hernekeitto. No hyvin vittu, eihän tää nyt vaan voi olla hyvää. Huhu. Heräsin aamulla. Sit mä oon käynyt yhdessä paltsussa, meni hyvin. Sit mä oon hoitanut Aden musatunnin. Ja sit nyt ois aika sitten tehdä safkaa. Ei tää näin voi mennä vittu, ei tää toimi näin. Anna mä jätä mun ämmä. Mä en enää se duuni kässä. Jätä mun ämmä. Tää oli nyt tässä. Mä jätän mun ämmän. Ei pysty enää chiikaa sekoiluun. Mä jätän mun ämmän. Ice Cube räppää samaa flowlla kuin orjat laulo. Harva siihen pystyy tottuu, et rakkaus on poissa ja viha pala loppuu. Pekka liha nukke elämän koura koneessa, päte meistä moneen, eikä siitä kasva tolle. Vaikka kela et kukais välittäis, mut olemassa olos ottais maailmasta hävittäis. Synkimmät sellit rakennetta pään sisään, voi pääsy vapauttaa, älä silti tee sitä. Tehdä henkeä vielä hetke, ehkä paranee, ei ainakaan pahane. Peri melkein, älä jätä keskeen, koska oikea sotilas ei pakene. Meidän henkeä vielä hetkeen, ehkä paranee, ei ainakaan pahene. Peri melkein, älä jätä keskeen, come on. Mietin aina, mikä pistää vanhuksen kumaraan. Elämäkokemus pistää varmaan kumartaa. Maailman suuruutta selvänä tai huurussa. Voin kisa tietää suuttuneita palan kurkussa. Kilon lukussa ei vain oo halua tunnustaa. Eikä suru alla suostu murtumaan. Kovus pitkäs juoksus tekemätkin kankeita hankkeita. Suunnelmat ja naisten lähden kanteen. Ylimielisyydestä maksan aina hinnan. Mä oon vittu olemassa kilpaa, et pystyt pysy pinnaan. Voi kertoa, ettei se sielu siitä parane. Siin voi käydä kaapaatten räppärin paralle. Tervetuloa alalle, mut kunnioita sitä. Et sä oikeesti osaa sitä mitään. Tervetuloa alalle, jäävä. Kunnioita sitä, jäävä. Et oikeesti osaa sitä mitään, jäävä. Se ihana haippi. Mä oon mitä ne oppii kaiken. Sitä ei voi saada liikaa. Se ihana haippi, vaikea pysy vaiti ku alussa kaikki. Se poika pökkää ilmaa. He's a crooked. Crooked like a child. Crooked like a child. Niin, Splick a day. Kuka soittaa? Mä räppään mun lempiriimit tähän. Vähän pahassa paikassa nyt.
Jumala. Parisuhde mennyt taas feduksi, kello on 7 aamulla, mä juon punaviina. Niin kuin, tää on paikka, missä hän ehkä haluaisi olla. Joo. No nyt mä oon kirjoittanut TV-ohjelma synopsista. Sit mun pitää Mercedes-Benzon biisee lähettää miksaukseen. Mercedes-Benzon näköjään sai levydiilin sit. Tossa niin aletaan tekee levyä kuosiin. Masterpiece. Cheddar jalapeno ja sit korppukinkkuu tommoses lehtitaikinas. Cheddar jalapeno pasteja. Vitun alkoholisti. Saatana hyväksikäyttäjä. Sä oot ihan perseestä. No tätä tää nyt on vittu. Siis tää on ihan paras. Nyt on uusi telkkari, joka sanoo vittu näin. Helvetti toi iso ruuta. Ja nyt mä sekosin taas siis. Mä en oo toipunut viime kertaisistakaan. Voi vittu. Nyt mä chillaan himas perjantaina. Yitsin mun kingin uut töllöön ja sit mä oon valinnut kattoo Star Wars 3. Eihän siinä oo mitään helvetin järkeä. Mä voisin valita mitä tahansa muuta. Mut joo. No, ero. Niin, ehkä siksi vittu, eihän tässä on muutakaan järkevää tehty viime aikoina. Niin ja sit tää pipokki on perkele. Mä sain tän hieman liian isona. Se oli hyvä, mut se oli liian iso. Käskettiin pestä kuumassa vedessä, eikä saa lingota. Pestiin 2 kertaa kylmässä vedessä ja lingottiin. Ja se on pesty nyt kerran kuumassa vedessä. Niin ja lingottu. Mä en osaa ottaa pesukoneesta linkousta veke. Niin, mä en tiedä enää mitä tehdä.